Jep, jep, jep. Täällä ollaan taas Tekkit kakkosen parissa. Tervetuloa vaan. Joo. Tää meidän happisysteemi tosiaan toimii täällä aika hyvin. Mä vissiin tossa off-camilten semmoisen muutoksen tähän, että otin ton World Spikein päältä ton pointin ja siirsin sen tänne näin. Ja sitten yhdistin ne uusiksi, koska tää pitää olla, tää ei niinku se ei mene tuon päälle, vaan sillä niinku aktivoidaan sitten noita muita chunkkeja tästä näiden väliltä. Eli tässä on nyt kaikki nämä chunkit näiden välillä aktivoitunut. Niin se on ihan kiva juttu. Onks meillä sähkö vielä tää? No nää ainakin täynnä. Onhan meillä sähkö. Joo. Ja tosiaan mulla täällä vähän juttuja kanssa tapahtunut. Pikkuisen rakentunut juttu ollut. Ei mitään ihmeellistä. Mut joo, tosiaan, mulla tossa tossa jaksojen välissä tuli idea, tai ei se tuli, koskaan se tuli, no joskus tuli, taidettiin viime jaksossa itse asiassa höpöttää siitä Cubasen harjoitussysteemistä, niin kuulkaahan, no tuolla pukittaa jotkut tekstuurit, niin mä tossa rakensin valmiiksi meille tommosen Moon Training Grounds paikan. Käydään katsoa se. Tänään meillä olisi tarkoitus alkaa sitä sinne kehittelemään. Katsoa, että minkälainen base me tarvitaan kuuhun. Eikä tää on nyt tämmönen doomi, missä on vähän valoa ja sitten tää niinku hiekka. Vähän demoa sitä kuun hienoa kuuperää. Niin yeah. Ja tähän olisi tarkoitus rakentaa joku semmonen pikku Cubasen tynkä, mikä me sitten tehdään sinne kuuhun. Eli täällä nyt testataan kaikki nämä meidän systeemit, että kaikki toimii ja kaikkea tämmöistä näin, että happi kulkee ja tälleen. Ja sitten meillä on semmonen, meillä on blueprintti siihen hommaan, mitä me lähdetään tekemään siellä kuussa, ettei ole ihan silleen niinku sormisuussa. Ja sit tuli hyvä kommentti, että nämä hydraulic platformit, niin ne on, ne siilaa, eikä niitä voi käyttää tyyliin siilaamaan basin. Se ehkä voisi toimia vähän niinku airlockina, niin mä en ihan varma miten noita tehtiin, kun mä oon kaikki noin ottanut Creativella, tehnyt silloin rakennetta basea, mutta nyt kun me nyt oikeesti tarvitaan, niin meidän pitää tehdä ne. Niin katsotaan, pystytäänkö me tekemään niitä, vai tarvitaanko siihen sitä meteoric ironia. Pistonei, compressed steel, glowstone dustia, basic wafer, no ei tarvita. Erittäin hyvä. Eli niitä pystytään tekemään. Niin mulle tuli siinä sitten kanssa mieleen, että sehän voisi olla periaatteessa semmonen base, mikä on sitten vähän niin kuin taas täällä vaikka laboratorioblokkeja. Se olisi vähän niin kuin tollisella, se on semmoinen korotettu base, että se olisi niin kuin jalkojen päällä tyyliin. Tää nyt on vaan tämmönen pikku demo, ei tule ihan tämmönen. Ja sitten olisi tuossa keskellä tässä näin, olisi toi hydraulic lifti, vai mikä helvetti olikaan, platformi. Ja sillä päästä sen basiin sitten. Ja sillain. Niin siitä voitaisiin alkaa lähteä vähän niinku se on kehittää meidän hommaa eteenpäin. Mut varmaan ensiksi pitää miettiä se, että millä palikoilla me tehdään toi meidän base. No meillä kyllä olisi noita laboratorioblokkeja, mutta pitäisikö tehdä tuolla Tina-blokia, kun se on ton Galacticraftin oma blokki. Ja se nyt varmaan ainakin toimii siellä kuussakin, koska se toimii siellä avaruusasemallakin. Ehkä niillä voisi tehdä. Niillä voisi ehkä tehdä kyllä, joo. Mites ne tehtiin? No meillä on tuolla toi. Siihen tarvittiin compressed tinaa ja sitten vähän stonea. Voitaisiin niitä käydä vähän tekemässä. Otas nää pois tästä näin. Jos tänään saatais tehtyä semmonen pieni, vähän niinku se basin muoto meille.
Meidän pitää miettiä myös, että mitä me halutaan sinne baseen. Meillä olisi mahdollisuus varmaan saada sinne ydinreaktori. Meillä on tämmönen hullu ydinprofessori ollut täällä hommissa. Vähän käynyt kattoon paikkoja, suunnitellut hommia. Niin meillä voisi ehkä olla tsäkällä, tai on mahdollisuus varmaan saada sinne ydinreaktorin mukaan, jos halutaan. Niin se pitää ottaa sitten huomioon tuossa rakentamisessa. Ja tosiaan nämä on ne sen ydinfyysikon juttuja, mitä täällä on tehty tämmöisiä juttuja tässä näin. Ja... tietää, kuka se on. Jep. Mutta joo, elikkä meidän sitten kompressoituu tinaa pitäisi olla tossa. Tää on pari stackia sitä. Ja sitten me tarvittiin, oliks ihan stonea. Ihan stonea vaan. Otetaan sitten stone tosta noin. Onko se normi? Kokeillaan tuon. Joo. Otetaan vähän lisää tuon. Me ei ihan hirveästi varmaan tarvita, kun... Mitä me nyt on ottamassa? Hirveästi ei varmaan tarvita tosiaan. Koska ei sit ihan hirveen iso beissi tuu kumminkaan. Tuolta noin. Tommonen. Oh. Sifti pohja, niin saadaan noin. Dudi! Mitäs tosta noin ylimääräiset pois? Se voi ottaa toi auki, pistää noin tonne. Mitä kaikkea mulla on täällä kassissa? No kaiken näköistä romua. Jep. Eikä niillä tehtäis sit se beissi. Halutaanko me tehdä No ikkunat on ihan siisti. Galaxy Craftilla oli niitä jotain ihme laseja mielestä jossain täällä. Vai eikö oo? Muistako väärin? Ei tuolla. Vacuum glass. Ja siihen tarvitaan ihan normilasi ja alumiiniingotteja. Mitäs nämä muut? Vacuum glass clear. Aha, toisessa on EMC-arvo toisessa. I see. Mitäs semmonen strong tarvii? Compressed tai aluminium. No eiks meidän kannattaa sitä strongia tähän? Explosion resistant glass. No ehkä mitään tommosia, meillä kuitenkin alumiini on. Tuossa tommonen 10 stackia, niin otetaan niitä pari. Siis meillä oli lasi täällä. No otan tuot, kun tossa oli niin vähän tossa meidän barrelis glass. Tosta muutama stacki noin. Sitten strong vacuum glass. Se on niinku eri resepti näissä, mutta muuten ihan sama. Tehän noista alumiineista. Joku mikä alumiini on. Okei, siinä on 2,5 stackia. Ne varmaan riittää. Emme varmaan tarvita niin paljon noita. Joo. Siinä on niinku se. Tehdään niitä platformeja. Mulla muistaakseni pistoneja oli täällä jossain. Tossa, otan kaikki. Olis niissä EMC-arvo? On. Onko mulla tää pistoni? Oli. Piston. Tosta muutama stäkki. Vähän pistoneet tosta näin. Voi varmaan riittää. Sitten me haluttiin sitä steeliä. Se oli vissiin tossa, joo. Parish stackia ja sitten oli glowstone ja basic favorite. Noin, tosta. Tehdään niitä nyt jonkun verran, koska niitä kumminkin menee. Niitä on nyt siinä. Tuli tuo glowstone vielä pois. Joo. Ehkä näin päästään aika pitkälle tuossa meidän basin suunnittelussa. Niin voitaisiin mennä sitä vähän nyt meidän samantien miettimään sitä, niin katsotaan minkälainen saadaan sitten tehtyä. Sitten on käydä syödäkin vähän jotain. Voidaan vetää vähän leipää tuossa naamariin. Noin. Okei. Okay. Ja nyt.
Minkä me tehdään? Olisi semmonen hieno L-muotoinen tyyli. Jos tässä olisi tota... hydraulinen platformi tossa, millä päästään ylös. Siinä olisi niinku tyyli airlock-systeemi. Ja sitten siitä päästään johonkin... mihin päästään siitä? Päästään siitä semmoiseen niinku hubiin periaatteessa. Ei me kyllä varmaan tarvittais semmonen niinku... ehkä pitää vähän kaivaa näitä pois. Uskon mä käyttää tätä lapioa. Lähteekö kaikki ihan perseelle? Ei. Noin. Yksi vielä noin. Yes. Nyt meillä on vähän lisää tilaa. Jos me tehdään tota... missäs meillä on sabat keskikohta? Tiiä. No tossa varmaan tuon lampukahalla. On keskikohta jossain. Tossa varmaan. Joo. Me pitää vähän ottaa lisää noita pois. Meidän lapio meni tänne. Tosta noin vähän. Noita. Kyllä meidän linnut laulaa kovaa nyt on. Miksi te ootte noin äänekkäitä? Hostile creatures friendly. Tosta noin. Joppeti joppeti. No ei paljon aatun. Okidoki. On se kyllä ihan saatanan kovalla. Tai siis vaan voi mun kaiuttimet niin kovalla. Pistin musiikki vaan pois. Antaa niitten kuulkaa. Kulista. Okei. Okay. No toi nyt toi keskikohta ei hirveesti mitään auta, koska meillä on tää 2x2 platformi, mikä sitten periaatteessa määrittelee aika paljon hommia. Sitten mulla oli vissiin täällä ehkä. Ei ollu. Otetaan täältä frame. Otetaan noita framed stairs, se ei tosta noin. Tehdään tohon ympärille tämmöset. Noin. Ja sit otetaan niitä tinajuttuja tuohon meidän taskusta. Noin. Me saadaan tinasta samasta blokista nämä rappuset tehtyä tuohon. Noin. Eikä tässä niinku olisi access sinne meidän baseen. Tommonen. Tulee kyllähän saatana iso tässä. En meillä riitä tilaa tää meidän jutus. Eli mä siirrän vähän tänne päin tota. Pitää varmaan kyllä siirtää. Pitää kyllä siirtää tonne päin. Niin noin lähtee kirveellä paremmin. Okei. Okay. Elikkä. Missä meidän platformit tossa? Otetaan vähän tänne päin, joo. Jossain tossa on varmaan ihan hyvä. Noin. Sitten taas noin stairsit siihen ympärillä. Noin, ja tinablokkeja niihin. Me ollaan tässä, jos mä haluaisin niinku... tollain. Tohon. Ja tohon. Siitä sitten ylöspäin. Olisi vielä yksi. Joku tommonen. Joo, toi olisi hyvä. Ei tolleen. Tosta. Noin. Yes. Sitten tähän tuo lattia tuohon valmiiksi. Like so. Sitten siihen tuo platformi. Noin. Ja nyt me päästään... oho, väärä nappi. Päästään meidän baseen tuolta.
aika kivasti. Joo. Tuliks tossa liian iso? Pitäisikö näitä olla tossa noiden tolppia? Uppista. Joo, kyllä me ehkä pistetään tohon noin, niin vähän saadaan pienemmäksi tuota mökkiä. Näyttää aika jäätävän kokoiselta. Tää niinku airlock-systeemi siis. Senhän ei tarvii niinkään hirveen iso olla. Ja on sit vähän nopeampi rakentaa myös. Noin. Noin. Joo. Paljon parempi. Sitten tähän tulee seinät. Tuohon tulee oviaukko tonne noin. Tästä tulee tämmönen aika palikkatalo, mutta se nyt ei haittaa. Se nyt ei haittaa mitään, kuulkaa. Voidaan sitten... Jos tulee tarve, niin voidaan sitten säätää sitä lisäksi, jos halutaan. Täällä on tollaset. Noin. Tuohon vielä noin. Siis pitää katsoa se, miten toi airlock toimii. Jos tähän tarvii vielä se ison airlock-oven. Ei hitto, oliko se 3 kertaa jotain? Jos on, niin sit me ollaan ihan kusessa. No, se nähdään sitten. Joo, tuohon pistetään ottaa vacuum glassia sitten noihin. Saadaan vähän tämmöstä ikkunaa. Onpa nää jäätävän kokoisia. Ne on kunnon karmit ja kaikkea. Näyttää tätä sauna-ikkunalta. Noin. Elikkä se olisi niinku siinä se. Tai se katto tarvitaan. Mites tää toimii, jos pistää kattoon? Ei se toimi. Selvä. Saaks sen pois? Vähän huonosti. Vähän huonosti lähtee kyllä. Noin. Me tehdään siihen sitten ihan normi. Yksi korkeampi vaan. Alright. Tästä tullaan niinku sieltä yli hubiin tai johonkin tommoseen. Sitä en muista, tarviko... Onks tää niinku sealed? Jos niinku tekee tälle, että tässä ei oo palikkaa, vai pitääkö tässäkin olla palikka, että siitä tulee sealed siitä paikasta. Sitä en muistanut kokeilla siellä. Siellä niin. Se ehkä sitten selvii. Pistä nyt tolleen. Tähän tämmönen pikkunen tötsäke tähän näin. Sitä siihenkin vähän ikkunaa. Se voisi olla tämmönen kunnon tämmönen. Toi me halutaan pois tosta. Noin. Sitten siihen toi ikkunat kans. Ja nähdään vähän pihalle. Ja sitten tässä se lähtis niinku leviämään tää meidän hubi. Kolme ja kolme nyt, jaa. Noin. Sitten se olisi taas korkeimmalle tuohon noin. Siihen tulisi semmonen pieni hubi. Ja tähän voisi tulla tosiaan jotkut ovet. Siinä olisi niinku tupla ovet. Jos ei... siilaa tää tosta noin, niin... saadaan tää ovi auki. Päästään tähän näin ovi kiinni. Ja sitten taas tää ovi auki ja sitten päästään tänne näin. Voisin tähän joku pistoolisysteemikin tehdä, jos ei nyt, jos toi airlock juttu ei toimi 2x2. Ja tosiaan me tarvitaan tohon toi
Airlock Controller, mitä me nyt ei tähän hätään saa tehty, kun meillä on tota Meteoric Iron, niin se on vähän huono. Me pitää tähän tosiaan jotkut ovisysteemit keksiä. Ehkä me keksitään. Ja 3 tosta lähtis tänne päin. Se on 3 siinä. Tulis tohon joku ovi. 2 ovi siihen. Sitten tulis taas 3 tohon noin. Joo näin. Loppuko meidän palikat? Mä teet ihan hitosti niitä. Oh, pitää tehdä varmaan lisää. Kyllä niitä näköjään meneekin, kun rupesit vähän tää eskaloitumaan tää beissi tästä. Ei haittaa. 3 ja 3 tohon ovi. Tohon ovi. Saadaan tää täältä kiinni noin. Tähän muuten tulee ovi tohon noin. Joo, kyllähän tässä vähän isompi tuli, mitä suunniteltiin, mutta eipä siinä. Jos niinku 3:lle mestalle paikat. Joo, kyllä tää riittää tilahan kivasti. Mitä vähän purkaa tosta? No ei kyllä tarvi purkaa mitään tosta. Antaa niitä nyppylöitä olla siinä. Sitten pitää vaan miettiä, että mitä kaikkea me niinku halutaan tänne baseen. Yksi näistä hubin ovista vie sinne reaktorille, jos me semmonen otetaan mukaan. Kyllähän se on ihan kiva, että olisi niinku hyvät sähköt. Ja kyllä niitä aurinkopaneeleitkin on kyllä käytettävissä, niitä ne tuottaa ihan mukavasti. Mut jos tulee ihan hullu tarve sähkölle, niin sit olisi kyllä se reaktori ihan cool. Mut pitää nyt vähän kattoa. Vaatetaanko jollain teleport-systeemillä niitä sähköiset maapallot sitten tänne baseen. Sitten vaan pitää rakentaa aika paljon noita world spikeja sinne meidän baseen sitten. Tuohon noin jalat. Ei pistähän kulmaa, kun näyttää tökeröltä. Noin nyt tuli kulma, kun pakko pistää kulmaa. Näin pistetään tähän näin. Noin. Tähän hubiin mä en välttämättä pistä ikkunoita. No voisihan jotkut pistää, jos tarvii. Siinä olisi aika cool semmonen kattoikkuna varmaan. Ei pistetä. Mennään näillä. Ylimääräistä tohon. Tääkin on tän ylimääräinen noin. Sit muuten pitää miettiä, minkälaiset valot me pistetään tänne. Mä en ehkä halua sitä glowstonea pistää, kun se on vähän semmonen... Ei oo niin kivan näköinen. Onkohan tätä Galactic Craftilla mitä muikut toi? Arc Lamp. Ne on ihan kivoja, mutta meillä ei oo tosiaan... Des-ingotteita. Tää on niinku Desiä jo. Sitä saa vasta jostain tyyliin Marsista, niin se on vähän semmonen endgame-valo. Tossa on glowstone torchei. En kyllä varmaan niitäkin haluaisi pistää. Pitää varmaan katsoa jostain muusta modista jotain valoja. Mitä sitten pistetään? Joo. Eikä siinä on meidän hubi. Sitten tänne lähtee tollanen. Sitten tänne seuraava. Ja tonne. Joo, tää voi kyllä olla ihan siisti kyllä. Sitten joku kyltit tohon ovien yläpuolelle kertoo, mitä missäkin on. Ja sitten tosiaan, että mitä me oikeasti tarvitaan siellä. No jos yksi on reaktori. Yhteen varmaan pitäisi tulla semmonen niin kuin varahappijärjestelmä. Eli sinne kasvataan puita ja tommosia.
Ja sitten varmaan kuin workshoppi tyyliin. Siinähän ne varmaan olisikin. Jos oikealla olisi reaktorihuone kautta sähkötuotanto. Sitten olisi suora olisi workshoppi ja sitten olisi täällä olisi toi happi varasto tuotanto tommonen. Se voisi olla siisti. Se voisi olla siisti kyllä joo. Kyllä mä otan tosta yhden leirin pois. Noin. Sinne workshopiin varmaan tarvitaan se NASA workbench. Niin pystytään tehdä se moon bugi, jos me joskus löydetään sitä tavaraa siihen. Tähän tulee tosiaan se tuo. Happisysteemi, eli puita kasvataan tänne näin kaikkeen. Tähän näihin kaikkiin tommonen samanlainen töttörö. Vähän semmoista on semmoista yhtenäisyyttä tässä hommassa. Kuulostaako tyhmältä? Näin mennään. Joo, hetkinen. Onko tässä nyt vähän liikaa? On. Joo, se lähtee saman tien tosta noin. Sitten tohon. Noin. Tähän tulee noin lasit. Noin. Ja sit nyt, kun me siellä avaruusasemaan vähän testaatiin puitten kasvatusjuttuja, niin nyt tiedetään, että pitää olla vähän enemmän tilaa niille. Jos tästä vedetään tonne joku tämmönen. Tää ottaa ihan helvetissä noita happisäiliöitä mukaan, että me kerätään rakentaa tää niin kuin kuolaan sinne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo. Miten iso me saadaan tehtyä tähän? No ei kyllä kovin iso. Tulee meidän systeemit eteen. God damn it. Pitäis meidän rikko meidän lasit tästä? No ei kyllä rikota. Vai vedetäkö mä tohon kiinni tohon? No en tiiä. No jos me tehdään täällä näin vaan tälleen. Vähän pienempi, niin me voidaan tehdä sit siellä kuussa sitten vähän isompi. Kun tää on semmonen aika maksimi, mitä pystytään tähän tekemään, niin kun tuo vastaan tuo katto tossa. Tai toi, mikä toi nyt on? Lasikupu. Apalaista. Loppuks meitä, mä oon enää yksi stäkki noita. Morjes. Eiks mä tehnyt ihan helvetin monta stäkkiä noita? Okei. Okay. Yeah. Ja tarvitaan aika paljon lisää näitä. Mut pitääks mun nyt tehdä tää semmonen monttu periaatteessa tuli no en tiiä. Sen voi tehdä sit joskus. Jos mä pistän tähän nyt dörttiä päälle, niin sehän nostaa yhdellä blokilla ylöspäin taas tämän hommaani. Se on vähän huono. Meillä loppu noin dinablokit. Compressed standing on stinaa. Mut hei. Rupee muodostuun tää homma. Tähän puolella kyllä olisi vähän enemmän tilaa tolle noin. Koska reaktori nyt ei ihan hirveästi tarvitse tilaa. Eipä. Riippuu miten iso reaktori. Niin voisiko me ehkä tehdään toistepäin niinku tänne nyt se. Tehdään tänne toi. Ei kyllä siinä pitäisi saman verran about tilaa kyllä olla. Koska tämähän on symmetrinen tämä vessa. Pistettiin aika lailla keskelle toi.
itse asiassa tää on varmaan isompi puoli tämmönen. No joo, ehkä me mennään näin, mitä suunniteltiin siinä alussa. Mennään silleen. Joo. Mitä mä olin äsken miettimässä? En mä tiedä. Tää on kyllä hyvä. Päästään tänne baseen. Tässä on ne pariut ovet. Tosiaan en tiedä minkälainen systeemi sen tulee nytten. Että olisiko pistonit? Mitään. Se on vaan sitten, että pitääks mun sit säätää vähän. Jotenkin. Etten näy ne pistonit tossa noin. Pitää periaatteessa pistää toikiseen tossa kiinni. Ja noin ikkunat heittää helvettiin tosta noin. No joo, mietitään sitä sitten joskus. Se voi olla, että ne ovet toimii, kun avaa tästä vaan normiovet tosta noin ja pistää kiinni ja sitä vaan nää tästä ja pistää kiinni. Ja sitten jos tää tila on tosiaan sealed, niin sehän sitten aika lailla on siinä, kun me oltais niinku tässä vaan semmonen tila, missä ei oo happea tyyliin. No joo, varmaan joku semmonen. Jees, mut hei, voitaisiin jättää tää episode tähän näin, me ollaan puoli tuntia säädetty tää meidän basea tästä näin. Ja tossa off-camiin käynyt, men tekee vähän lisää näitä tinablokkeja. Ja tota, jatketaan sit ensi jakson parissa samois hommis. Suunnitellaan basea, Q-basea siis. Ja tota, sillain. Joo, voitais miettiä, että tosiaan tähän katolle pistetään kyllä noi aurinkopaneelit, pistetään tähän katolle tosiaan. Se olisi niinku semmoinen meidän yksi virtalähde, ja sit tosiaan se, jos saadaan se reaktori mukaan, kautta uskolletaan ottaa mukaan sen kuuhun, niin sekin sit voitais ottaa sinne. Ja sitten tehdään tosiaan se oma huone tohon noin, sit workshoppi, sitten pitää miettiä, mitä me tarvitaan workshopissa. Ainakin varmaan se NASA workbench ja tommoset. Ja sit tänne tulee tosiaan se tota happiproduktiosysteemi. Joo. Sit pitää suunnitella noin kaikki putket sille, että ne tulisi täällä alapuolella. Ja sit menisi takaisin tonne noin. Sit että täällä sisällä olisi mahdollisimman vähän piuhoja edessä. Voihan ne piuhat mennä tähän ylhäälle, jos on tarve. Siellähän on tilaa. Mutta näissä pikkutunneleissa ne ei oikein pysty menemään. Joo. Mut se, siinä varmaan, siihen päästään varmaan ensi jakson tiimellyksessä. Saadaan tähän mökki pystyy. Niin voidaan alkaa suunnittelemaan näitä piuhotuksia tommosia, että mitä tehdään. Ja noi kaikki paneelit tommoset katolle. Jeps. Mut hei, kiva katsot videon. Toivottavasti ei ollut ihan hirveän tylsä tää meidän tämänpäiväinen video, kun tehtiin vanhoista rakennusprojektia tässä näin, mutta eipä siinä. Pistäkää kommentti, jos on jotain kommentoitavaa. Ei oo pakko pistää. Jos ei tunnu silti tälleen, kyllä tiedätte. The usual. Mut nyt me varmaan jätään tää tähän näin. Testaa vielä yksi juttu, mikä voisi ehkä vähän niinku parantaa ton jutun ulkonäköä. Jos näihin pistäis vielä sitten ottaa tämmöttiis, kuulkaa näin, näihin jalkoihin. Se voisi olla aika paljon paremman näköinen, kun siinä on tollaset. Joo, tommoset pistää noihin. Tohonkin saa pari tollasta noin. Ja sit voidaan noita kulmia säätää, mutta pitää muistaa, että noi tosiaan ei siilaa tota basea. Ja pitää olla yksi kerros sekä tota tina-blokkia ja sitten pystyy pistämään noita noin. Jes. Ei mitään, tosiaan. Jatketaan ensi kerralla. Mä teen tossa off-cammin vähän noita tina-blokkeja lisää, niin saadaan tehty toi base valmiiksi. Ja tota, sillä lailla. Jes. Eipä tässä ihmeempiä. Nähdään taas ensi kerralla ja tälleen. Moro.